Kaara on tonnin, mamma on pommi. Takas himas löytyi sonni. Matka on uhka, mun jointiin blokkaa tuhkaa. Mun nukkuma paikka on putka. Shout out! Frimpong! Shotse! Bullet mega kill! Face back shooting! You ready? Let's go, ei kannattais iskee Alepan vämiin. Ne loppujen lopuks vaan vie sut häkkiin. Se opti tän faktan vaikkei olla talolla. Moisten lisää runnoa samalla